Niin. Eihän Niko kattoo, Nikohan on ihan... Sitten tulisi silleen niinku, että kamerat ovat kiinni 30 sekuntia. Mitä? 30... Mieti 30 sekuntia. Se olisi niin hyvä kuin porukkaisia. Vittu mä painelisin vessaan. Saanko mä vielä yhden? Sitten sieltä tulee silleen 15, 14. Tai kamerat ja joskus tulee se loppu, niin... ja näkyy kulma. Menee päälle. Ei! Sitten replaytä, kun tuonne linssi. Tai sitten tuli, eikö sitten tulisi tuota, että se alkaa niinku nyt? Joo. Niin. No, ei. Pitäkää kiirettä. Niin just on ollut tuolla. Ihan hikisenä. Ja aivan hikisenä. Putskutaan aivan helvetin kuulissa. Aika alkaa nyt ja silloin jo. Pitäkää kiirettä. Lisää löylyä. Lisää kierroksia. Jokainen jätkä lähtisi yksi tonne ja yksi tonne. Tappelit, mä menen sinne, onkke. Masakylpyammeen sinne. Masakylpy. Hirveä kolina vaan käy. Minun on fantasia, että masakylpyamme. Mihinkä sä itse menisit? Vessaan. Niin, ja mä otin sen kylpyä. Mä osaan kylpyä, Niin. Sitä on pöntöllä. Mä olisin pöytöllä katsoa, kun mä saan siinä. Oi vittu. Multa nyt jostain muistaa. Kato huomaa, että Niko täällä.